Perusleirin kun saavuttiin seuraavana aamuna, päänsärky oli jo aika kova, olo oli heikko, meni suoraan lääkäriin, perusleirin lääkäriin. Ja lääkäri katsoi vähän aikaa kaveria ja totesi, että jaha, sulla on sitten vuoristotauti. Siinä vaiheessa, kun Mikaela alkoi ilmenee vuoristotaudin oireita, mietin, että onko tässä tosiaankin mennyt kaikki 3 vuoden suunnittelu ja työ aivan turhaa. Tuleeko tämä homma loppumaan jo tähän alkuvaiheeseen? Silloin kun sain Mikalta ensimmäisen puhelun liittyen meidän Everest-projektiin, niin puhelu oli aika lyhytsanainen ja jotenkin siihen ei suhtautunut kovinkaan vakavasti vielä siinä vaiheessa, mutta pari viikkoa sen jälkeen asiat oli jo paljon kirkkaampina meidän mielessä ja tavoitteita oli asetettu ja ensimmäisiä askeleita Everestillä alettiin ottaa jo siinä vaiheessa. Hankkeesta tehtiin projektisuunnitelma ja suunnitelma tehtiin Microsoft Project-työkalulla ja suunnitelma sisälsi 3 erityistä vaihetta, josta ensimmäinen on valmistautuminen, toinen on kiipeilyn aikaiset aktiviteetit ja 3. on jälkihoito. Kun lääkäristä lähdin, niin hänen neuvonsa oli se, että jos 2 päivän päästä se päänsärky, mikä oli siinä hetkellä valtava, on hävinnyt, niin mä oon nousukunnossa. Ja näin myös kävi. Tämä viimeinen putsa, joka saadaan ennen perusleiristä ylöspäin lähtöä, se on erittäin tärkeä tilaisuus paikallisille, etenkin serpoille, jotka ovat meidän oppaana siellä ylävuoristossa. Ja tätä myöten se oli myös erittäin tärkeää meille, koska se välittyi se tunne meille serpoista ja muusta henkilökunnasta, että he olivat valmiita lähtemään vuorelle ja olivat menossa sinne luottavaisin mielin. Ennen huipulle lähtöä on erittäin tärkeässä asemassa akklimatisoituminen, joka tarkoittaa, että käydään perusleiristä, tehdään ylöspäin 1-, 2- ja 3. leirin niin sanottuja rotaatioita, joiden aikana totuttaudutaan korkeampaan ilmanalaan. Ensimmäinen rotaatio, itse asiassa oltiin menossa puolen välin kumpun jäätikköä, oksensin toiseen kertaan, jolloin niin kuin mun sherpa sanoi, että etköhän kaveri meidän alas. Tämä oli niin kuin tässä elimistölle hyvin tyypillinen reaktio siihen rasitukseen. Toinen asia, mikä jäi mieleen, oli se, että happi oli aika vähäistä, tai ilmanpaine oli itse asiassa hapen osapaine aika vähäistä. Että 1. 2. leirin ensimmäisellä kerralla kesti 5 tuntia, joka sinällään menee 1,5 tunnissa normaali akklimatisoituneella ihmisellä helpostikin. Ennen huiputusyritystä oli odotettu monta päivää, että päästään sieltä ylöspäin. Huiputusyrityksen aikana leirin 2. ja 3. välissä, kun päästiin Lotsen seinälle, alkoi tuuleen. Ja että aika paljon kuvaa se, että vaikka oli köydessä kiinni, niin kyllä mä muksahdin pari kertaa kumoa siitä tuulesta, että sitä oli aika tavalla 20-30 metrin välissä. Kun päästiin 3. leiriin, todettiin, että 2 telttaa oli tuulesta rikkoutunut, yhdistettiin ihmisiä, 3 meni aina per telttaan ja kun teltassa yövyttiin, niin mieleen painuvin asia oli se tuulen paukuttava ääni, joka paukutti sitä telttaa. Suunniteltuna lähtöajankohtana lunta tuli taivaan täydeltä ja kaikki oli aivan sinkissä. Mietin, että taasko odotellaan. Mutta 4. leirissä 8000 metrissä siellä ei ole aikaa odotella kovin kauan, mutta meidän onneksi tunti eteenpäin ja keli selvästi täysin ja päästiin jatkamaan matkaa ylöspäin. Ennen balkonia järkyttävä vatsakipu pisti keskeyttämään liikkumisen joka puolen minuutin välein ja siinä vaiheessa mietin, että tähänkö tämä leikki sitten loppuu. Mutta loppujen lopuksi tavattiin Mikan kanssa balkonilla, koska oli jouduttu vähän erilleen toisistamme ja hörpättiin siinä kuumaa juotavaa ja olo tuntui kohenevan sitten sitä myötä ja sen jälkeen oli fiilis, että nyt mennään ja sitä ei pysäytä enää mikään. Balkonilta eteenpäin ei ollut kummallakaan pienintäkään epäilystä siitä, että mitä tulee tapahtuu, huipulle mennään. Eteneminen meni Etelä-Harjannetta pitkin Etelä-Harjanteen kallio-osuuksille. Saavutettiin Hillaristeppi, joka itse asiassa ei ollut ihan niin vaikea, mitä kuviteltiin. Ja sen jälkeen saavutettiin sitten huippu. Huippuharjannetta noustessa päivä oli jo valjennut. Kaikki, mitä näkyi ympärillä, näkyi olevan alapuolella. Se oli hienoa. Se oli ensimmäistä kertaa elämässä ja kenties myös viimeistä kertaa elämässä, kun sen pääsin näkemään maanpinnalta. 3 vuoden projekti, mitä on pitkän aikaa suunnitellut, toteuttanut, oli siinä kohtaa saavuttanut päätepisteensä. Ja kyllä täytyy myöntää, että siinä kohtaa kyllä niin kuin silmä kostui ja sitten saman tien tietenkin jäätyi.
Huipulla vietettiin liki 2 tuntia aikaa. Siinä kävi monenlaista fiilistä ja ajatusta mielessä ja kyllä siinä tippa tuli linssiin välillä, että sen verran kaikki se konkretisoituu se monen vuoden työ siellä huipulla sitten. Että. Projekti lähti liikkeelle hyvin pienestä yhdellä puhelinsoitolla ja konkretisoitu aika nopeasti suunnitelmaksi ja askeleiksi, mitä edetään. Ja nyt ollaan pelaamassa sitten jälkipelejä ja projekti alkaa olemaan kohta purkissa ja mielestäni ei paljon paremmilta voitu tästä projektista suoriutua. National Geographicin toimittaja kysyi meiltä, mitä yhtäläistä on vuorikiipeilyllä ja liiketoiminnalla, johon vastasin, vuoren huippua ei voi haukata yhdellä kertaa, vaan tavoitteet pitää jakaa askeleisiin. Liiketoiminnassa tavoite ilmaistaan visiona, siihen pääseminen tarvitsee strategisia askeleita, jotka taas edelleen jakautuu pienempiin askeleisiin. Ja vuorikiipeilyssä on ihan sama. Meille tulee tavoitteet, välitavoitteet ja välitavoitteet jakautuu taas pienempiin käytännön askeleisiin. Tällaisen projektin läpivieminen edellyttää todella suurta päämäärätietoisuutta, suunnitelmallisuutta, suunnitelmissa pysymistä ja tinkimättömyyttä. Ja ilman oikeita työkaluja se olisi mahdotonta. Everestille kiipeäminen edellyttää päämäärätietoisuutta, ennen kaikkea asennetta ja sitten kolmanneksi hyvin täsmällistä projektihallintaa. Ja projektihallintaa sillä tavalla, että se on hallittua.